Osteri, Terve. Tää vähän tuolla repsotti. Mä ajattelin ottaa tän parempaan talteen. Eihän sulla ole mitään sitä vastaa, että mä laitan sinne tilalle oman julisteen. No comments. Ja nyt olkaa hyvä ja poistukaa täältä. No. Mä halusin vaan esitellä sulle mun puolueeni vaaliohjelmaa. Mä en ota raiskaajalta mitään vastaan. Anteeksi. Niin varma. Tässä siitä lukee. Come on. No tämmöisissä lehdissä nyt lukee kaikenlaista potaskaa. Sunhan se pitäisi tietää. Mulla ei ole mitään tekemistä tän kanssa. Kuulinko mä oikein? Väität sä kiisseliä valehtelijaksi? Sun naisystäväsi. Mahtaako sulle Sonne Jääskeläinen olla tuttu? Kyllähän mä Tanjuskan muistan. Kohta sä muistat mutkin. Mun nimi Sonne Laitela. Koitas nyt käydä päälle. Homo. Nyt sulla on vastassa raavas mies eikä mikään avuton paska.